mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Se on laaputti moro. No niin, ja sitten siirrytäänkin lounaan kimppuun ja pistetään tosta saman tien pannu kuumenee ja myöskin uuni kuumaksi pari 250 astetta. Työnnetään tosta, meillä on näitä kikman ääsherneitä, niin huhtaseen, niin saadaan noin tommoset ylimääräiset limat tuot pois. Noin. Tökätään nyt, tässä tulee siis meille noin niinku periaatteessa niin sekä lounas että päivällinen. Joten tehdään tässä nyt vähän niinku valmiiksi myöskin sitä päivällistä. No näitähän oli tosi paljon tässä, voi helvetti. No, ei voi minkään. Laitetaan vähän mausteita tohon. Mitä nyt sattuu, tosta löytyy helposti. Valkosibali. Paprikaa vähän savustettua. Noin. Vielä voin laittaa vielä oikeastaan. No joo, ei laakerilehteä ehkä kuitenkaan, mutta jos meillä olisi jossain. Äijöle. No tuossa on vaikka kurkumaa, laitetaan kurkumaa. Kun tässä tulee tuot kanaa, niin ei haittaa yhtään. Vähän kurkumaa sinne, vannaan tuosta vielä vähän sipulijauhettakin. Noin. All right. Ai niin, tähän piti laittaa pikkusen öljyäkin. Ei me nyt ruveta öljyä siihen laittaa, menkö ilman öljyä. Kyllä ne varmaan siitä tulee ihan ilman. Huomasin tossa, että oltiin turhaa ostettu tuot basilikaa. Siitä on vähän fetaa. Ja sit oli sillä viisiin, näitä vois nyt laittaa silleen niinku sekasin, mutta mä nyt ajattelin, että tässä on toinen päivälliselle, toinen lounaaksi. Otetaan nyt vaikka lounaalla toi avocado ja sitten tota päivällisellä toi appleseen. Okei. Ei mitään, lyö meidän kana. Kanapötkylät, kaali jätettiin pois. Tässä nyt ei yhtään tehnyt mieli kaalia. Kaali oli noin kaalikääryleet tossa viime viikolla muuta, niin jotenkin vähän ällötti ajatus, niin ollaan ilman kaalia nyt sitten. Se mikä tässä on ehkä kaikkein haastavinta meikäläiselle, niin on se, että kun tässä pitää nyt syödä 5 kertaa päivässä ja tottunut oikeasti siihen, että syö sen kerran tai 2 kertaa päivässä ja tää voi olla hieman haastavaa, mutta ei se mitään. Otetaan tosta valmiiksi. Räätetään tosta puolikas feta, toinen puolikas jätetään tonne päivälliselle. Tohon voitais vähän jotain maustetta laittaa. Mä ajattelin, että curry voisi olla kova. Pannaan vähän kurryy. Ja sit mä ajattelin, että sinne saisi varmaan laittaa vähän. Laitetaan tosta Texas peteä vähän garlic hot saucea. Ja sit mä ajattelin, että ihan pikku luraus tosta soijaa. Vaikka nyt vähän vältellään suolan käyttöäkin ja muuta, mutta täytyyhän tos nyt perkele vähän suolaa olla. Pikkuhiljaa ja otetaan toi avocado vielä tosta auki. Varmaan tossa sanoinkin jo jossain kohtaa, ei kuulu ihan meikäläisen herkkujuttuihin. Mutta onpas meillä kivi kovasti siellä kiinni. No joo, olisi voinut
leikata tosta ihan keskeltä, niin no niin, lähtihän se sieltä. Joo, niin tota, ei oo ehkä ihan semmonen herkkuhommeli, mutta tota, katsotaan nyt mitä noi meidän makunystyrät sanoo. Ei oo nyt sopivaa lusikkaa, millä kaivata tota, niin leikataan noit ylimääräisiä kuoria vähän pois. Tai sit voi ajatella tietysti tälleenkin, että vetää se tolleen suiruksi ja ottaa tosta. Noin. Avokadollahan on vähän paha tapa mustua tai tummua. Meillä sattuu tossa mukavasti olemaan. Vähän sitruunaa. Noin, niin otetaan tosta vähän sitruunaa ja puristellaan tuo päälle, niin ei pääse tummumaan. Antaa muutenkin hyvää makua. Noin, siinä on meidän avocado. Aika hurjasti kyllä jännittää, pakko myöntää, että kuinka tässä niinku pystytään yli viikko vetää tällaista. En tiedä, saa nähdä. Jotenkin kauheat. Otetaan tosta tuon meidän avokaadot, laitetaan jo tuohon. Sitten siinä oli siinä ohjeet, että sais vähän, oi vittuja lattialle, rykt. Yllätys. Saisi vähän salaatin kastikettakin laittaa tuohon ja tuolla viisiin, mutta ei ole nyt semmosia, niin annetaan olla. No ole nyt hiljaa. Tätä nyt rupee perkele ulvomaan. Joo, pannaan tosta vähän minun lemppariin. Eli Texas Pete. Garlic sosia. Kana pitää paistaa kypsäksi, mutta ei nyt paisteta sitä kuitenkaan liian kuivaksi. Mä luulen, että tää alkaa olemaan. Pannaan pois päältä ja antaa olla tuossa pannuun vähän aikaa, kun odotellaan, että noin meidän kick herneet tulee tuolta. Sitten lähdetäänkin maistelemaan. No niin, sit päästään nauttimaan. Ton näköiset muonat siitä nyt sitten tuli. Ja tota, ihan on hyvän näköistä, ei siinä mitään, onneksi on ihan jäätävä nälkä. Ajattelin vielä, että tää nyt ei varmaan ketään siellä haittaa, jos mie vähän tätä Texas Peteä käytän mausteena. Heitetään vähän tuohon avokadoille ja vähän noille fetoille vielä ja muuta, niin näin. Revitään vähän tuot beisiliä tuohon vielä ja ei mitään, lähdetään maistaa. Katsotaan tuosta toi avokado ensimmäiseen, mutta täytyy sanoa, että siitä alkaa olla jo 10 vuosia, kun on viimeksi avokadoa syönyt, että joo, ei ole itse asiassa hullumpi ollenkaan, koska tää on, mä tykkään, kun tää on vähän kiinteä. Tää ei ole mennyt semmoiseen liian lössäksi. Tässä on vähän puru tuntuvaa. Ei ole itse asiassa paskempi ollenkaan. Nämä meidän kikherneet olisi saanut olla uunissa vähän kauemmin. Mutta ihan jees. Ja sit vähän chickenia. Tää on. Tää on niinku, voi kuvitellakin, että tällainen terveysruokka on, että meillä on hiki nousta heti pintaan, kun et rupee syömään. Täytyy sanoa, että maut on kohdallaan. Kana on hyvää. Yllättävän kyllä, niin avokadokin on hyvää. Feta nyt on aina hyvää. Kikherneet on tosi hyviä. Tässä ei ole niinku mitään vikaa. Mutta
onhan tää niinku kuivaa kuin saatana, että... Ja... Mä haluaisin korostaa, että kuitenkin jotkut laittaa varmaan, että aina aina valita ja sitä ja tätä ja... Ei nimenomaan, nyt ei ole tarkoitus valittaa, mutta... Ollaan silti, kun arvostellaan näitä muita, niin ollaan kuitenkin rehellisiä. Mutta kyllä, kyllä tätä nälkää syö. Ehkä se pieni salaatin kastike. Mutta... Mä ihan herkuttelee. Katsotaan vielä illalla, painetaan teille vielä yksi video, missä tulee iltapalat ja nää tämmöset hommelit. Noniin, se on moro.